Huomenta. Kello on 7 ja aika alkaa aamu toimia. Mika oli tehnyt tulet ja laittanut jo kahviveden kiehumaan. Siitä oli hyvä jatkaa. Nuotiolla kahvinteko, sehän jakaa kovasti mielipiteitä, että miten se oikein pitäisi tehdä, mutta ei kai siinä ole mitään oikeaa ja väärää tapaa tehdä. Itse laittelen noita poroja siihen sen verran, että siinä tulee jonkunnäköinen vuoren huippu jää siihen veden pinnalle, taikka voidaan myös sanoa, että ketun nenä. Mutta ei kai tätä kahvinkeittoa nyt niin vakavasti pidä ottaa. Totuushan on kuitenkin se, että harvoin tuossa nuotiolla valmistettu kahvini menee pilalle. Itse on ihan selkeästi vähän laihemman kahvin ystävä, mutta sitten toisaalta niin vaikka tuossa notskilla valmistettu kahvi on monta kertaa aika jäykkää, niin se on kuitenkin erittäin maistuva eikä haittaa kyllä itseäni ollenkaan. Mitä tulee näihin kaikkiin temppuihin sitten, mitä ton pannun kanssa kukakin tykkää tehdä, niin niitähän ei kannata ottaa niin vakavasti. Mutta se, että ihmisen silmä on luotu kuitenkin tykkäämään kauneudesta ja mä jossain vaiheessa näytän, että mitä tuolla pannussa oikeasti tapahtuu, kun sitä vähän koputtelee ja kääntelee, niin sieltä muodostuu kyllä jotain sellaista, mikä ainakin meikäläisen silmää viehättää kovasti. Mitä tulee sitten puuron keittoon, niin se onkin jo sitten vähän totisempaa touhua. Eli koostumushan pitää olla ehdottomasti oikeanlainen. Se ei voi missään nimessä mennä semmoiksi jäykäksi jankiksi. Se pitää olla sopivan notkeeta. Se ei missään nimessä voi ottaa missään vaiheessa tuonne kattilan pohjaan kiinni, eli palaa pohjaan. Ja loppuviimein se syödään aina Hagmanin savonialusikalla. Eli kyllähän se kahvit vaatii ja siihen kylkeen meten leipomat muffinsit. Niin näillä lähtee kyllä ukot liikkeelle. No niin, ollaan tässä melkein valmiita lähtemään kohti uutta suuntaa. Käydään vielä katsomassa vähän, mille toi
tupa näyttää tässä. Tää ei oo ihan autiotupa statuksella, vaan tää on enemmänkin päivätupa. Elikkä että päivällä sais tässä nyt sitten olla ja ihmetellä. Ja tietenkin jos on iso hätä, niin totta kai silloin saa myös yöpyä. Joo, mikäs siinä olisi korttia vaikka hakata yksin tai kaksi. Täältä tuvalta päin se laavu, missä oltiin, niin se on tuolla. Seuraava suunta olisi meillä sitten, lähdetään tuonne Jaipaljukkaan kohden, siinä olisi 8 kilometriä kyltin mukaan matkaa. Lähdetään niin, että nyt kun tämä hanki tuntuu kantavan, niin puikataan tuonne jäälle ja se jää näytti olevan semmoinen, että siellä ei ole ainakaan vettä nyt. Niin hyödynnetään tuota jäätä ja järven päästä sitten heitetään vasuriin ja lähdetään tavoittelemaan sitä Jaipaljukan kotaa ja yllätys yllätys, luvassa makkaran paistoa. No nyt on kannetta hangessa. Milläkä se näytti? Ihan hyvältä, mahtava huikea ilta-aurinkopaikka ja tänne jos kesällä tulee, niin kyllä saa olla rauhassa. Ei ole kuin miljoona hyttystä seurana. Niin, palokärki ja muutama hyttynen ja mäkärä. Niillä ihminen pärjää. Lato. Tuntuu, että mistä ne on ennen vanhaa niin kuin ne heinät tehnyt, mutta tässä näyttää nyt, että on tällaista metikkeä ja risukkoa, niin tää on todennäköisesti ollut kuitenkin heinämaita ennen vanhaa. Ja kyllä se heinälato on tehty ihan siihen heinämaan viereen. Sitä on kesällä lähdetty kulettelemaan kauas sitä heinää. Se on laitettu siihen ihan heinälato heinämaiden viereen. Ja kesällä on tullut heinää tekemään ja tuosta järvestä on otettu kala, pysytty täällä hengissä sen aikaa, että on heinät saatu tehtyä ja laitettu heinälatoon jemmaa. Ja ensin on tietenkin pitänyt kuivattaa täällä. Ja sitten kun on kuivia, niin sitten sinne heinälatoon. Ja sitten on tultu porolla tai hevospelillä talvella hakemaan. Ei niitä ole kesällä saatu täältä millään haettua. Talvella on sitä mukaan, kun on ollut tarve, niin haettu heinät sitten. Niitä on ollut paljon siellä täällä näitä heinälatoja. Ja siinä on ollut sitten aina se seuraavan talven turva, kun on ollut sillä yhdelle kahdelle lehmälle heinät ja hevoselle heinät.
poruille. On vähän erilaista elämää. Pitää muistaa, kun täällä hiihtää kelkkareiteillä, niin kyllä retkeilijä on silloin kylässä täällä. Eli pitää pystyä ottaa huomioon, että milloin kelkka tulee ja väistää riittävän paljon mettää. Että ei tapahdu mitään yllättävää. Ei kuulu kelkkoja. Päätettiin siinä pitää pieni tauko sitten ja ottaa vähän kaakaota ja evästä, että jaksetaan jatkaa. Täytyy sanoa, että keli on ollut kyllä todella suotuisa meille. Aurinko on paistanut kivasti ja ainoastaan silloin tämmöinen pikkusen puuskittaa sitä tuulta, mutta ei oikeastaan ollenkaan pahasta. Joo, se on mukava, miten tuommoinen lämmin juoma, niin se vähän niinku piristää sitä mieltä. Tietenkin siinä vähän reissun väsymys jo painaa, niin saa sitä energiatasoja sieltä vähän kohilleen ja taas jaksetaan mennä. Matkavauhti on ollut semmoinen mukavan leppoisa. Ollaan keretty maisemiakin ihmettelemään ja katselemaan siinä ja vähän iskemään tarinaa. Ja juodaan kaakaa tässä loppuun ja jatketaan matkaa kohti Jaipaljukkaa ja päästään siellä sitten vähän tulen tekoon ja kenties vaikka makkaran paistoon. Jaipaljukka. Siinä olisi tarjolla pari vaihtoehtoa. Vaihtoehto A. Lähteä sitä normaalia luontopolkua tuosta ylös, josta ei ole mennyt tänä talvena kukaan. Ja ahki on perässä ja tiedän sen, että se on aika haastava se polku. Siinä olisi A-vaihtoehto tai sitten vaihtoehto B. Edelleen jatkaa kelkkauraa tuonne ylös. Taitaa matka olla aika lailla samanlainen, meneekö kumpaa polkua tahansa. Ja yksimielisellä päätöksellä valitsemme kelkkauran. Näemme ylhäällä. Siinä olikin sitten sellaista mukavaa hiihdettävää ylämäkeä hetken aikaa. Ja eihän siinä ole muuta kuin saa suorittaa. Mikalla oli jotain asiaa kovasti tässä mäen päällä tai puolessa välissä. Enpä minä paljon kuulu, mitä Mika siinä jutteli. Jotain puita se siinä katteli ja selitti, mutta
ja koitin vaan läähättää siinä vieressä ja kerätä henkeä ja yrittää jaksaa. Kyllä. No, jatketaan. Se on pelkästään vaan positiivista, kun pikkusen ukko puhisee ja hengästyy. Niin. Kaikki kotiin päin. Siellä alkaa näkymään jäi paljukan. Kiiruhdetaan vähän lähemmäs katsomaan ja aletaan sitten värkkäämään tulia. Siinä on kota ja polttopuita löytyy aivan niinku vajan täydeltä. Katsotaan kohta miten näyttää sisällä. Mennään kurkkaamaan sisällä. Täällä on tullut käytyykin sitten aikaisemminkin. Päätin kokeilla tässä tulen tekoa raaputtamalla puun kupeesta irtoainesta siihen alustalle ja siitä sitten raapasemalla tulen. Pitää noiden tulien kanssa olla tosi varovainen, enkä missään nimessä kannusta ketään tekemään tulia minkään kodan taikka laavun lattialla. Elikkä pitää aina tietää mitä on tekemässä ja silti olla erittäin varovainen tulien kanssa. Itse kun keittää, niin saa hyvät laihat kahvit. Ja matka jatkuu. Eli Ritavalkea 2,6 kilometriä.
niin, lähdette etsimään tuolta sitä erävaelluksen romantiikkaa ahkioperässä vai jatketaanko tätä kelkkajälkeen? Vedetään sitten kesällä, kun on hanget vähän matalemmat, niin joo. Vaikka ahkiota tuolla, mutta että mennään nyt tätä kelkkajälkeen. Tässä on tällainen virallinen retkeilypolku pyörille ja kaikille muillekin liikkujille. Tuo äskeinen väylä, mitä tultiin, niin siinä olisi ollut mahdollista, että tulee koiravaljakko vastaan, niin fiksumpaa hypätä pois siitä, niin ei aiheuteta mitään hämminkiä. Se huikee mennä ja kiivetä, kun on ihan seinä. Ihan seinäpito, huikee mennä vaan. Tää. Mitä? Tää teki tämmösen ketunlenkin. Tää on niinku vedetty serpenttiin. Katos vaan, oho. Serpenttiin, se nousee tosta. Pikkunen tasanne helpottaa 10 metriksi. Ei voi sanoa, että tulee palauttava lasku. Heisanharjun videolla oli vähän tekstiä siinä, että retuutan ahkioita perässä, kun se on ihan mukava retuuttaa, niin ehkä se oli kaikki valmistautumista tällaiseen retuuttamiseen. Sitten seuraavaksi ilmeisesti lasketaan taas mäkeä ja se tarkoittaa sitä, että sitten noustaan taas kohta. No niin, nyt ollaan oltu reilu vuorokaus yhtäsoittoon liikenteessä ja täytyypä taas kerran sanoa, että hienot on ollut kokemukset. Ja se, että mitä tämä Ritavalkean ympäristö ja maastot on tarjonnut, niin kyllähän se tarjoaa sellaiset puitteet kaiken näköiseen retkeilyyn ja ulkoiluun, mitä vaan ihminen keksii. Kaiken maailman reittejä ja reitistöjä on niin kuin varmaan niin kuin jokaiselle vaativuusluokalle, että käykääpä katsomassa Ritavalkea netistä, niin mitä sieltä rupeaa löytymään. Pellosta tähän taitaa olla matkaa semmoinen 10 kilometriä, ja sen jälkeen on niin kuin retkeilymaastot avoimet. Eli me käytiin siellä Salmilompolossa mutka ja oltiin yö siellä, ja sitten hiihettiin Jaipaljukkaa kodalle, ja siitä sitten liikahdettiin takaisin tähän Ritavalkeaan ja nyt olisi tarkoitus sitten pyyhkäistä kämpille ja onko se sitten miehistöhuoltoa ja katsotaan miten matka jatkuu sen jälkeen. Ei muuta kuin palataan. Moi moi!